Eli mitä täällä on tapahtunut? Syleri on lähtenyt pois. Siellä on tällainen putki, mistä tuo vesi kiertää. Tuolla on sen paisuntasäiliö. Jotain tärkeitä sähköjä menee nyt tuolla vähän suojassa. Pitää laittaa vielä paremmin kiinni. Tuosta lähtee bensalinjat hyttiin. Sitten plussakaapeli kiertää tuolla kanssa. Sitten tankki on saatu kiinni. Akku on kiinni. Sieltä tulee pumpun piuhat. En nyt viittinyt kuvata noita hommia, koska ne on periaatteessa ihan simppeleitä hommia. Tai no on ne. Mutta menisi aika paljon aikaa ja oli muuten aika paljon säätöäkin. Meni siinä nyt taas joku pari päivää. Eikä nyt oikein jaksanut kuvata. Hitsausta nyt en viitti kuvata, koska joku tulisi kateelliseksi mun hitsaustaidoista. Ja siinäkään nyt mitään katsottavaa. Elikkäs nyt mennään tässä vaiheessa. Jotenkin onnistuin vielä kusemaan tämän. Ei tää nyt hieno maalipinta ollut. Mutta menin nyt yrittää jotain sapluuna säätöä siihen ja sitten ei se näyttänytkään hyvältä mun mielestäni. Siinä nyt oli musta maali, ei ole kerännyt kuivumaan. Äkkiä siihen keltainen maali. Sitten tietenkin se alkoi valumaa. Nyt ne näyttää, tuossa on nyt 2 vihreätä täplää. Ja noi ankat on ihan paskoja. Nää ei pysynyt tästä mitenkään. Vaikka on pikaliimaa. Tuolla nyt on 2. Nää nyt on ainoat sitten. Periaatteessa aivan turhia. Ja sitten tärkein on kiinni. Ei tullut Satisfy-video, perkele. No niin, ja vittu kompuratti huutaa. No se hieno tarre. Jännittääkö? Ei vielä paljon. Ne on laittanut, siellä on vesikeli, millaista rengasta olet laittanut tonne alle? Black Round Pirelli. No niin. Olemme valmiita aloittamaan toisen alkuerän. Numerolla 55, juuri mainittu Kimi Kylläinen, 19-vuotias kuljettaja Korimaistilasta, Makaan AA Racing ja autollaan Uudenkaupea. Numerolla 84, Kassu, 30-vuotias kuljettaja Vääksystä, tiimissä Humppamotoris ja autollaan Nissani. Kuljettaja näytti käsimerkkiä tuolla Ajoitko autossa. kuskin ovella? Kulta-autot välieriin. Meillä on tosissaan täällä tulossa nyt taas kuljettajia livehaastatteluun. Numerolla 4 ajalla Atte Saattan, joka on 10 vuotta ajanut romurallia ja siitä lähtien kun aloitti ajamaan, niin on ajanut joka ikisen kisan. Ja numerolla 55 ajava Kimi Kylliäinen, 19-vuotias kuljettaja, toisen puolen kuljettaja, hänen isänsä on Suomen mestari. Vasta ylemmäs. Noniin.
puskinavea ajan 2 kertaa. Vittu kun mulla ei ole jarruja. Mä yritin kyllä väistää sitä, mutta ei vaan vittu kerennyt. Miten vetareissa niin vettä? Ei oo mitään vetareita tähän. Eikä... Meni ulkopää. Ai niin tällä. Sunnissa sama. Mulla on tossa kanssa se ulkopää, siinä on ihan kumit paskana, sieltä näkyy kaikki. Tulleeks kuulat tonne kehään ja se kulku paskana? Mä oon löytänyt yhtäkään oikeeta. No tuolla on kumperit ihan irti. Niin. Siinä on se vissiin nää tietoja. Ajat tonne. Pistävä väri näkyy, kun ne rupes oikein urakan. Mikä mut vetää? Ei. Mikäs siihen tuli? Häh? Mites meni toi keräilyerä tai välierä? Joo, jatkoon pääsi. Auto sen verran. Sen verran tätä voi sanoa, että on käynyt ajaksi jotain romurallia. Joo. Pari kertaa sattui kyllä selkää tonne aika pituisesti. Ja kamerakin pesi päällä. Joo, se meni vähän länää nyt tänään taas tää auto. Keulohan säästö aika hyvin. Toi nyt on tää, pitäis kyllä vittua pois vaan. Joo.